Jyrki tässä Valon kanavalta, morjesta. Nyt tapahtuu isoja. Nimittäin tämä on nyt se suuri tapahtuma, the event, josta tämä meidän ylösnousumusprosessi lähtee kunnolla käyntiin. Ihmiskunta on nyt tienhaarassa. Tässä on erilaisia aikajanoja, mitkä näyttää nyt tällä hetkellä kaikki yhtä todennäköisiltä. Ja tämä koronavirus on vaan tavallaan tämmöinen kulissi. Negatiiviset voimat käyttää sitä pelotellakseen. Ne haluaa pitää meidät tällä negatiivisella aikalinjalla. Ja sitten taas tämä allianssi, valkohatut, valonvoimat, ne taas käyttää tätä tilaisuutta negatiivisen eliitin pidätyksiin. Nyt näyttää siltä, että kahden viikon päästä mikään ei ole ennallaan. Niin kuin ystäväni Piritta Sipola sanoi, että hänestä tuntuu, että tämä on nyt se tapahtuma. Ja myöskin, että hänestä tuntuu, että kahden viikon päästä mikään ei ole ennallaan. Musta tuntuu vähän samalta, että pääsiäiseen mennessä maailma on hyvin erinäköinen. Ja luultavasti, jos mä oon oikeassa, niin tässä tuodaan ihmisten silmille nyt se pahuus, joka tällä maapallolla on vallinnut Atlantiksen tuhosta lähtien. Me ollaan oltu vähän semmoisessa niin kuin peukaloidussa 3D-matriisissa, missä nämä negatiiviset kontrolloi ihmiskuntaa ja heillä on alemman neljännen tiheyden mentorit siinä vielä sitten apuna. Ja meillä on ollut tämä dualismi ollut tosi raskas. Meillä on ääripäät. Meillä on nämä äärimmäisen itsekkäät itsensä palveluksessa olevat service to self satanisti eliitti. Ne puoliveriset, jotka kokee, että heillä on oikeus manipuloida ja kontrolloida ihmiskuntaa, koska he polveutuvat tähtiroduista. Ja sun ei tarvitse uskoa siihen, riittää, että he itse uskoo siihen. Sitten on nämä valon lähettiläät, valkohatut, jotka on näitä hyviksiä, on se vastavoima dualismissa. Kutsutaan sitä vaikka allianssiksi tai valkohatuiksi, jotka ovat valmiita uhraamaan itsensä yhteisen hyvän eteen. Semmoinen kaveri tunnettu historiassa kuin Jehoshua, tutummin Jeesus. Yhden lain mukaan, siis yhden lakikanavoinnin ja kirjan mukaan, Jehoshua edusti neljännen tiheyden tietoisuutta, taso 7/7. Ja neljännessä tiheydessä rakkaus on se, mitä opetellaan, mitä viedään, missä tullaan mestariksi. Ja hän oli siinä mestari. Ja hän vei sen äärimmilleen. Hän oli varmis uhraamaan itsensä yhteisen hyvän eteen. Me ollaan nyt menossa viidenteen tiheyteen. Ja siellä on tarkoitus integroida viisaus ja rakkaus. Niin mitä se itsensä uhraaminen ei ole kovin viisasta. Sitten taas tämä toinen ääripää, tämä satanistieliitti. He on taas valmiita uhraamaan muita ihmisiä, jos ne saa siitä jotain etua itselleen. Se on se toinen ääripää. Ja nyt jos olet katsonut Matrix-elokuvan, niin siinähän tarjottiin sinistä pilleriä. Jos otat sinisen pillerin,
sä et muista, mitä on tapahtunut, ja sä jatkat elämässä niin kuin aina ennenkin. Heräät aamulla töihin, tuut töistä ja katot vähän telkkarista jotakin roskaa, menet nukkumaan ja aamulla taas töihin ja saat osa koneistoa, etkä sä osaas kyseenalaistaa sitä. Oot tietämätön siitä, mitä maailmalla oikeasti tapahtuu. Jos saatat punaisen pillerin. Ja nyt on se aika ottaa se punainen pilleri. Tämä on tämä ihmiskunnan risteyskohta nyt. Tämä on viimeinen kuuluus ottaa se punainen pilleri. Katsoa pimeyttä silmästä silmää. Katsoa ne omat pelot läpi. Kohdata ne, jonka jälkeen ne haihtuu. Ja sitten valitset rakkauden. Mutta ne pelot, se oma pimeys, kollektiivinen pimeys, se pitää kohdata silmästä silmää. Ja katsoa, tuota minä en halua. Minä haluan tätä ja tätä. Ja nyt, jos sä valitset, että sä et halua tietää, sä valitset tän, että sä elät pelossa, olipa se koronaviruksesta tai mistä hyvänsä johtuvaa. Silloin sä tavallaan manifestoit sen aikalinjan, missä tämä satanisti, eliitti, kabaali, syvävaltio, illuminati, miksikä hyvänsä haluat kutsua näitä mustahattuja, niin he ottaa silloin tämän ihmiskunnan täydellisesti kontrolliinsa. Sen, mitä he on ajaneet pitkän aikaa, mihin kuuluu no joo, ei mennä siihen negatiiviseen agendaan, mutta tämä uusi maailmanjärjestys, New World Order, se on se, mitä he haluaa. He haluaa täydellisen kontrollin. He haluaa manipuloida ja hallita jokaista ihmistä, viedä meiltä kaiken vapauden ja riistää niin paljon kuin mahdollista. Se on se aikajana. Kohtaa tämä, katso sitä silmästä silmään, ikään kuin kontrastina. Tätä minä en halua. Ja sen jälkeen mieti tarkkaan, minkälaisen maailman sä haluat. Haluatko semmoisen maailman, missä kunnioitetaan kaikkea elollista, kunnioitetaan toisia ihmisiä? Mä ehdotan, että sä teet näin. Niin, että sä ymmärrät tai hyväksyt tämmöisen ajatuksen, että me ollaan kaikki yhtä. Me ollaan kaikki luoja, kanssaluojia. Ja me jokainen luodaan oma todellisuutemme. Me ei olla uhreja. Ulkopuolisten olosuhteiden uhreja. Se kuuluu siihen negatiiviseen aikalinjaan, se ajattelu. Nyt me manifestoidaan positiivinen aikalinja. Ja siihen kuuluu se, että sä tunnistat luojan kaikessa, mitä sulle tulee vastaan. Oli se luonto, oli se eläimet, oli se toiset ihmiset. Tunnista luoja heissä kaikissa. Ja nyt katso niitä omia pelkojas silmiin. Aika jännä, mun hämärtyy tässä nyt. Menee sumuun. Mielenkiintoinen energia. Ihan kuin mä olisin jossain omassa kuplassa. Joku yrittää vissiin häiritä tätä. Mä sain viime yönä semmoisen lähetyksen, mut herätettiin taas 5 aikaan, kun se oli. Se tuli englanniksi. Ja siinä sanottiin, että tämä korona, COVID-19 ei ole mikään tappava virus. Se on huijaus. Sillä saadaan ihmiset pysymään kotona. Koska nyt on jokaisen syytä pysähtyä ja tutkia omaa sisintään. Mennä sinne sydänkeskukseen ja tutkia, että minkälaisen maailman mä haluan luoda. Ja nyt
Älä osta yhtään tätä pelkopornoa, älä kuuntele yhtään näitä pelotteluja. Sen verran voit katsoa, että tiedät suunnilleen, missä mennään, ja päättää, että tuollaista maailmaa minä en halua enää. Minä haluan sellaisen aikalinjan, missä ihminen on vapaa, riippumaton. Me saadaan tehdä mitä haluaa, halutaan, kukaan ei pakota meitä mihinkään, kukaan ei manipuloi meitä mihinkään. Eletään niin sanotusti kultaisessa ajassa. Mitä tahansa se pitää sun kohdalla sisällä. Ja pidä itses viihdytettynä korkeissa energioissa, vaikka tuon ulkona tapahtuisi mitä ulkomaailmassa. Kuuntele musiikkia, tanssi, kerro vitsejä, hassuttele, hulluttele, liiku luonnossa. Tee kaikkea semmoista, mikä nyt tuntuu hyvältä. Ja mieti samalla, että minkälaisen maailman sä haluat luoda. Nimittäin semmoinen maailma me sitten kollektiivisesti luodaan. Ja semmoinen aikalinja me valitaan. Ja nyt mä puhun tässä nimenomaan teille kaikille tähtisieluille. Olipa, jotkut ymmärtää sen nimellä kosminen vaeltajasielu. Jotkut puhuu tähtisiemenistä, jotkut puhuu valotyöntekijöistä, tiennäytteistä, mitä hyvänsä, mikä se nyt onkin se termi. Mutta kaikki sellaiset, jotka on jo käyneet läpi tämän ylösnousumusprosessin ja tulleet nyt ihmiskehoon auttamaan tässä ylösnousumusprosessissa, nyt kehotan teitä kaikkia ottamaan sen punaisen pillerin. Nyt on sen aika, nyt on viimeinen kuulutus. Seuraavat 2 viikkoa määrittelee, mihin suuntaan me lähdetään. Sun ei tarvi ymmärtää tätä kaikkea, jos olet uusi näiden videoiden ja asioiden parissa. Nimittäin tämä viesti on valokoodattu. Näin mulle on kerrottu. Eli jos sä oot valinnut sielun tasolla, että sä tässä elämässä, inkarnaatiossa heräät, niin nyt sä sitten heräät. Sun ei tarvi ymmärtää, mitä tässä puhutaan. Ainakaan täysin. Mutta pidä kirkkaana mielessä nyt joka päivä, ainakin tämä 2 viikkoa, minkälaisen maailman sinä haluat luoda. Niin semmoinen maailma me sitten luodaan. Nyt meillä on oikeasti luomisvoimaa annettu todella paljon. Ja moni on huomannut, että aistit on herkistynyt. Niin on mullakin. Mä en haluaisi haistaa kaikkea, mitä mä haistan. Niinhän se sanoi kuulemma tämä Helena Blavatsky 1800-luvun lopulla. Että siinä vaiheessa, kun maailma on mullin mallin ja ihmiset ei kukaan tiedä, missä mennään, siinä vaiheessa valo nousee Pohjolasta. Ja niin se on. Mä tiedän sen jo. Nähdään taas pian. Heippa.